Kysytään aina, että mitenkä niitä naapureita tässä lähellä on, niin minä näytän tässä kuvassa. Tuolta tullaan. Sauna. Tuolta takanta löytyy. Tuosta on semmonen 60 metriä on naapurin sauna tuolla. Tuolla näkyy vastarannalla 100 metrin päässä toinen naapuri. Siitäpä onkin sitten jo pitkä matka Järvenselkää seuraavaan. Kevät on, lehtiä ei vielä puissa, mutta lämmintä piisaa.